Yksi mielenkiintoinen asia psykedeellistä on, että itse asiassa se ei lisää tai se lainaa tietyllä tavalla tajuntaa, vaan se laittaa jotakin aivoiluita vähän himmeämmälle, mutta yhteydet on sitten monipuolisempia. Niin voiko sanoa, että aikaisemmin ajateltiin, että psykedeelit nimenomaan lisäis aivojen aktiivisuutta? Ehkä tämmöinen käsitys oli, että siitä nyt lähtee yhtä aikaa monia asioita päälle. Se on tietyllä tavalla totta. Monet asiat toimii yhdessä, mutta käytännössä – vähän himmeämmillä valoilla. All right. Mutta hei, Markus Torvi, tervetuloa pohjana podcastiin. Kiitos, kiitos. Öm, ennen kuin itse asiassa puhutaan nyt psykedeellisesti ja enempää, niin haluatko sä lyhyesti vielä kertoa, että minkälainen sun oma tausta on? Aa, ö, mä toimin farmakologian opettajana pääsääntöisesti ja teen tutkimusta hyvin paljon esimerkiksi serotoniinivälittäjäaineeseen liittyen. Ja mun tausta on ehkä tuollaiseen himppuun aivojen plastisuuteen liittyvässä tutkimuksessa tutkittiin, että miten aivot lähtee muovautumaan, minkälaisia solutason mekanismeja siinä on. Ja siitä se lähti laajenemaan sitten moneen suuntaan ja sen jälkeen on tutkinut paljon alkoholismia ja siihen liittyviä ongelmia, että alkoholismi on ikävä. Ja ihmiset on oikein parannut siitä ja että mitä sieltä aivosta löytyisi. Ja lähdettiin penkumaan myöskin serotonin järjestelmää. Ja se on hyvin mielenkiintoinen, ja kuinka ollekaan tähän on uudestaan tullut tällaiset mielenkiintoiset yhdisteet nimeltä psykedeelit, jotka liittyvät näihin samoihin reseptoreihin, mitä ollaan ihan eri näkökulmasta pengottu monia vuosia. All right. Um, miksi tällä hetkellä psykedeelit nyt on sellainen asia, mikä minusta tuntuu, että se näkyy niin kuin tieteessä aika paljon, tai ehkä voisi sanoa, niin kuin, että tavallisessakin mediassa nyt. Psykedeilijästä puhutaan tosi paljon. Mistä tämä mistä johtuu? Tämä on hyvä kysymys. Ja oikeastaan tämä on paljon psykedeilijän laajempi kysymys, koska, koska jos katsotaan, miten lääketiede on kehittynyt ää, muutaman, sanotaan 50 vuoden aikana, niin esimerkiksi sydä ja on tullut hirvittävän hyviä uusia hoitokiinoja. Ennen, 150 50 vuotta sitten, se oli korkea verenpaine, niin 10 vuotta ja henki pois. Mutta tuli uudet lääkkeet tilalla. Mutta sen sijaan psykiatrian puolella ei oikeastaan ollut mitään uutta kehitystä. Ja on hakattu päätä seinä ja yritetty ja yritetty, että onko jotakin keinoa, millä voitaisiin lähteä esimerkiksi lisäämään joustavuutta jossakin tietyissä tilanteissa. Ja lopulta on havaittu, että hei, ehkä tällaiset yhdisteet on aina ollut keskuudessamme, mutta niitä ei ole vaan tutkittu moneen kymmenen vuoteen. Ja sen jälkeen, kun sanotaan 10-20 vuotta sitten alkoi tällainen psykedeellinen renesanssi, on havaittu, että näillähän on ihan merkittäviä mielenkiintoisia vaikutuksia. Ja monessa tapauksessa niillä on myöskin hämmentäviä vaikutuksia, esimerkiksi suora antidepressanttinen masennusta lievittävä vaikutus tilanteissa, jos ei oltaisi tästä saatu millään muulla keinolla aikaa. Että ne on mielenkiintoisia todella, en mä voi sanoa, että kummallisia, ne on hirveän tylsiä, mutta tietyllä tavalla entisiin lääkeaineisiin hoitokeinoihin verrattuna huomattavan erilaisia. Läpimurto. Joo, sä sanoit tuossa semmoisen termin kuin psykedeelin renesanssi, niin Joo. mistä se juontaa juurensa? Tai voiko sitä historiaa pikkasen sitten taustuttaa vielä? Äh, psykedeelit, eli äh, joskus on sanottu hallusinogeenit, mutta kaikki hallusinogeenit ei ole psykedeelejä. Psykedeelit on siis tiettyihin serotoniin reseptoreihin vaikuttavia yhdisteitä. Oli hirveän paljon tutkittuja, sanotaanko 50-60-luvulla. Ja silloin ymmärrys mielen toiminnasta, aivojen toiminnasta oli aika vähäistä. Mutta niitä käytettiin tutkimuksessa ja osin hoidossa ja saatiin aikaan monenlaista mielenkiintoista asiaa. Ja jälkikäteen näytti myöskin siltä, että siihen aikaan todella havaittiin, että niillä esimerkiksi pystyttiin hoitamaan alkoholismia. Mutta samaan aikaan niiden käyttö levisi alakulttuuriin hyvinkin voimakkaasti ja käytännössä Yhdysvaltojen sisäpoliittisesta tilanteesta ja laajasta alakulttuurikäytöstä johtuen niille laitettiin erittäin tiukat kriteerit. Ja selkein oli vuodesta 1971 tai 1972 asti käytännössä niiden tutkimus oli mahdotonta sellaisella kehäpäättelyllä, että ei ole lääkkitieteellistä käyttöä tai emme, emme, tunne. No ei tunne, jos ei tutkita ja se oli todella outo tabu, että tällaista toista tabua, jossa jotakin ryhmää ei voida tutkia edes niin mä en muista tällaista nähdä. Ei tällaisia tule vastaan sydän- ja Niin, että etukäteen päätettäisiin, että nyt tässä on joku semmoinen lääkäaine, mitä ei vaan yksinkertaisesti pidä tutkia. Joo, se oli todella, todella mielenkiintoinen ja omituinen. Ja hyvin nopeasti tämä, tämä lähti tällaiseen. Osittain se oli täysin ää, perusteltua, koska ensimmäiset psykedelitutkijat ymmärsi, että nyt on kyseessä yhdisteet, jotka muuttaa voimakkaasti käsitystä siitä, että missä ollaan. Ja esimerkiksi lisää tietynlaista mielen joustavuutta ja altistutusta ympäristölle. Ja alettiin puhumaan sellaista asiasta kuin set ja setting, eli ympäristön vaikutus siihen kokemukseen. Mutta sitten toisaalta ähm, monesti kävi sillä tavalla, että kun lähdettiin soveltamaan noita lääkehoidossa ja psykedeelejä, niin niitä soveltivat myöskin henkilöt, jotka eivät ymmärtäneet tätä eroa. Ja esimerkiksi Tanskassa oli keissejä, missä annettiin LSDtä potilaalle jolla laitettiin se pimeän ja kumma juttu, se ei seurannut mitään hyvää. Ähm, mutta ähm, myöhemmin havaittiin, että ne samat vaikutuskohteet, mitkä näillä äh, psykedeillä on, niillä on merkitystä mielen muovautuvuudessa ja joustuvuudessa ja sitten itse kokemus on aika voimakas ja siinä tulee kaikenlaista mieleen. Ja se ei ehkä voisikin sitten käydä enemmän tässä keskustelua, jos on aikaa meillä. Niin se 70-luvun tai 60-luvun Villimeininki psykedeleihin liittyen, niin tota, äh, tulee siis vielä yksi, yksi keissi. Äh, sano kanssa, että muistaakseni tämän sama, mutta il, ilmeisesti oli myös niin, että et, et delfiineille annettiin LSDtä ja tutkijat vetivät LSDtä samaan aikaan itse ja sitten pyrittiin kommunikoimaan delfiineen kanssa. Joo, siinäkin tietysti logiikka saattoi olla sellainen, että jos ihmisellä on vähemmän filtreitä päälle ja hän reagoi ehkä pienemmällä estolla tietyn tyyppisiin asioihin, niin ehkä voi olla, että voi olettaa, että siinä oli tarkoitus sillä tavalla erilaisiin nisäkkäin kanssa tuota, pyrkiä vaikka eleillä ja ilmeellä kommunikoimaan. Jotain tällaista saattanut olla. Joo. En, en, muista tätä ihan tarkkaa tätä keissiä. Mutta just kans toi, että, sitten annetaan jollekin, jollekin tota, ja pistetään pimeään huoneeseen, niin voi ajatella, se ei vält, välttämättä sitten niin kuin johda mihinkään positiiviseen. tästä seurasi myöskin se, että monta Montakymmentä vuotta oli käsitys, että ne olisi erityisen vaarallisia. Ja loppujen lopuksi myöhemmin te juttiin, että kysehän oli siis käyttöympäristöstä. Koska kliinisissä tutkimuksissa, jossa esimerkiksi psilosybiinin sieniä tai psilosubiinia käytetty masennuksen hoidossa, hyvin turvallisessa ympäristössä, hyvin kontrolloidussa tilanteessa, missä potilas on hyvin rauhallinen ja kuuntelee musiikkia silmällä put päällä ja siinä on pari henkilöä rauhoittelemassa, niin eipä siinä niin ihmeellisiä asioita tapahdu. Mutta eri asia sitten, jos tuolla Sanotaanko viidekäytössä tapahtuu jotain ja henkilö on tuolla ää, kaupungilla sekoilemassa tilanteessa ja siinä tulee sitten kaikenlaista konfliktia muiden kanssa, ihmisten kanssa. Se voi olla hyvinkin hankala tilanne ja sitten ennen kaikkea tosiaan tapahtui näitä tapauksia, joissa itse hoitotilanteet oli hyvin epäeettisiä, mitkä saattoi sitten aiheuttaa, aiheuttaa tuota ongelmia ja sen takia tuli erittäin pahana maine näille koska se pitää paikkansa, että niiden kanssa pitää tulla pikkasen varovaan, että minkälaisessa tilanteessa niitä käyttää, niin herkistää ympäristölle toisin sanoen. Voisiko tästä heittää jonkun vertauksen esimerkiksi vaikka nukutusaineisiin? Et nukutusaineet on erittäin hyödyllinen työkalu äh, kirurgiassa, mutta sitten taas nukutusaineet äh, silleen, että ihmiset annustelisivat niitä itse kotiolosuhteessa, niin sitten taas saattaisi henki lähteä Mä olen itse joskus omilla luennoilla, jossa on sivuttu systemaattisesti koko farmakologiaa mukaan lukien psykedeelit, niin näyttänyt moottorisahan käyttöohjeet ammattikoulusta, jossa tarkoitus on se, että moottorisahankin käyttö täytyy opetella, sitä käyttöä käyttää tiettyn logiikan mukaan. Ja sama pätee psykedeelienkin, ne on hirveän tehokkaita – aikaa saamaan tietynlaisia vasteita. Mutta mitä tulee nukutusaineisiin, niin nukutusaineet on yksinkertaisia. Laittaa vähän tajuntaa pois, kunnes tajunta menee pois. Ja periaatteessa, jos mietitään joskus 60-luvulla, silloin 50-60-luvulta tuli ensimmäiset antipsykoottiset lääkeaineet, jotka olivat hirveän väsyttäviä. Ja jos lääke on hirveän väsyttävä, niin se periaatteessa ei ole mitään väliä, annetaanko sitä lääkeen, että pimeässä kellarissa vai kukkakedolla koska se henkilö on niin väsynyt, että sinä pysty seuraamaan, mitä ympärillä tapahtuu. Mutta hän asia tapahtuu täysin päinvastoin, että sillä ympäristöllä on huomattava merkitys, se vielä herkistää erikseen sille ympäristön vaikutukselle. Ja sitten jos on kovastikin introspektiivinen, itseä tarkkaileva tilanne, vaikka, vaikka tosiaan siinä hoitotilanteessa psykologin psykiatrin kanssa sohvalla ja kuuluu Linnunlaulua ja silmällä put päässä, niin silloin herkistyy myöskin omille ajatuksilleen. Ja sitä kautta ehkä lähtee siinä prosessoimaan monenlaista asiaa. Eli se tilanne on äärimmäisen tärkeä, missä sitä käyttää. Niin, toi oli kyllä hyvä pointti, että jos miettii just, että se, se vaikutus tai se niin aktivointi tai sitten niin epäaktivointi, mm -hmm. niin, niin se, on, se on erilaista. Mutta tässä, tässä ehkä mitä haki oli just se, että, että nukutusaineiden vaikutus on semmoinen että sitten sairaalaolosuhteessa potilaat intuboidaan tai laitetaan hengityskoneeseen ja vastaavasti, vastaavasti sitten taas jos nukutusaineita käyttäisi kotiolosuhteissa ja sitten onnistuisikin nukahtamaan niiden avulla, niin seurauksena saattaisi olla sitten hengityslama ja hengenlähtö. Ja nyt jos en ihan väärin muista, niin Michael Jackson taisi olla, sille oli joku lääkäri sitten määrännyt tämmöisiä niin nukutusaineita ja olisikohan Jacksonin hengenlähtö sitten ollut myös sen seurasta. Mutta vaan niinku just se, myös tuo moottorisahavertaus on niinku ihan, se on hyvä vertaus siinä mielessä, että sulla voi olla työkalu, joka voi olla vaarallinen, mutta sitten taas oikein käytettynä taas erittäin hyödyllinen. Joo, ei nämä ole sellaisia yhdisteitä, mitä pitäisi laittaa ehkä vesijohtoveteen kuitenkaan. <coughs> ähm, no mutta joo, voitaisiin nyt tuossa seuraavaksi vielä pikkasen mennä termi, terminologiaan ja sitä, että, että mitä, mitä, nämä sanat oikeastaan tar tarkoittaa. Eli nyt jos, jos vähän vielä kertaa, niin on on semmoisia termejä kuin psykedeelit, että mitä, mitä, ne tarkoittaa. No sitten taikasienet. Taikasienet on nyt tämänkin jakson otsikossa ja puhutaan niistä sitten vielä, vielä vähän enemmän. Sitten serotoniinin reseptori, että mikä, mikä, se on, missä se on jo niin kuin pähkinänkuoressa. Ja sitten oli myös tämä plastisuus tai aivojen niin muovautuvuus. Mutta jos aloitetaan vielä tästä psykedeeleistä, Joo. Psykedeelit on kummallinen yhdistelmä siten, että niiden, niiden määritelmä, se psykedeeli, se kuvataan jossakin oppikirjassa silleen, että ne aiheuttaa vasteita, joita ei pysty oikeastaan vaikea selittää, mitä ne tekevät. Eli käyttäjä kokee vaikeasti selitettäviä tiloja. Ja ne lisää tietyllä tavalla vapaata assosiaatiota niin muuttaa monessa tapauksessa sitä, että miten koetaan ympäristöä. Esimerkiksi aistihavaintojen muuttaminen on hyvin tyypillistä ja tunteiden käsittely muuttuu. Tämä on se, mikä yksilö kokee. Ja niillä on hirveän vähän vaikutusta sitten ruumiin muuhun toimintaan. Että pikkasen saattaa sydän hakata tai verenpane tulla. Aika usein, varsinkin jos esimerkiksi kokeessa on annosteltu psykedeelia, niin aluksi tulee Monessa tapauksessa, ei aina, mutta monessa tapauksessa tulee vähän semmoista pelkoa tai paniikkia, joka sitten sitä pikkuhiljaa hissukseen sammuu. Mutta nämä on yhdistä, joita oikeastaan voi verrata mihinkään muuhun. Ne on todella erikoisia. Psykedeelihan tarkoittaa periaatteessa mieltä tai sielua paljastavaa. Eli on tietyllä tavalla semmoinen oletus, että se, kun annetaan psykedeeliä, mitä henkilö kokee tai Näkee. Se on periaatteessa omasta päästä peräisin, mutta sitä ehkä käsittelee ihmisen aivot ja mieli vähän eri tavalla. Tulee ehkä ulos ja omaan mieleen asioita, joita ei välttämättä ole sillä tavalla aktiivisesti pitänyt mielessä, ja tulee myöskin asioita, joita on aktiivisesti pitänyt poissa mielestä. Ja se liittyy oikeastaan siihen vaikutusmekanismiin ja sitten vaikutuspaikkoihin aivossa, eli se todellakin Tietyllä tavalla sammuttaa tyyppisiä ajattelun estoja pois. Entä sitten, mitä nämä psykedeelit on? Tai siis sillä, mit, mitkä aineet kuuluvat psykedeeleihin? Mitä aineita sanotaan psykedeeleiksi? Klassisia psykedeelejä ovat psilosybiini ja äh, sienet, jotka sisältää psilosybiiniä. Ja sen vaikutus, äh, vaikuttava aine on psilos, äh, psilosiini. Ja sitten siihen kuuluu LSD ja sekä... Psilocybiini, että LSD on enemmän tai vähemmän sieniperäisiä yhdisteitä. LSD on puolisynteettinen. Ja meskaliini luetaan myöskin klassisiin psykedeilleihin. Niiden vaikutusmekanismi on hyvin samanlainen. Hyvin samanlainen tiettyyn reseptoreihin vaikuttaa. Mutta näiden klassisten psykedeiden lisäksi on myöskin jonkin verran erilaisia muuntohuumeita, jotka vaikuttavat psykeelliseen vasteen, mutta niissä yleensä tulee sitten muuntohuumeissa jotakin muita vaikutuksia, esimerkiksi sydämen hakkaamista tai muuta. Eli klassiset psykeedit on suurin piirtein psilosypiini, LSD, meskaliini. Mistä tämä meskaliini sitten taas on perässä? Meskaliini on kaktuksista. Se on kaktusperäinen yhdistö. taas sitten, ää, nyt keski-Amerikassa, vähän Pohjois-Amerikankin puolella, on sitten paikalliset käyttöjä etelä Amerikassa myöskin. Ja sitten taas ajanhuaska ja DMT. Aa, joo, se on sitten mielenkiintoinen. Se on melkein, Kategoria sinänsä. Se on käytännössä, meska, äh, siis DMTn vaikutusmekanismi on käytössä sama kuin LST ja psilosopiinin, mutta äh, DMT-dimetyylitryptofaani äh, on myöskin yhdiste, mitä nykytutkimuksen mukaan joissakin tilanteissa syntyy elimistössä. Tää on, tästä on pitkällä aikaa puuttu, syntyykö vai ei. Nykykäsityksen mukaan, että okei, näyttää syntyvän tietyissä tilanteissa. Mutta jos sitä ottaa kasveista, se ei vaikuta sinänsä, vaan täytyy ottaa toista yhdistettä, joka estää sen hajoamisen. Öö, mutta DMT, silloin se pääsee vaikuttamaan elimistössä, sen vaikutus on öö, ihan täysillä plutoon. Eli, eli tietyllä tavalla huomattavasti kategorisesti jossakin tilanteessa öö, suurempi kuin mitä saadaan aikaan näillä muilla. Ja sitten, eikö se ollut myös niin, että DMTtä... Et siinä missä näitä muita, muita psykedelejä sitten tyypillisesti silloin, kun ihmiset käyttää tai, tai sitten, että jos, jos niitä nyt tutkimuksessa, no okei, tutkimuksessa taidetaan antaa myös sille, niin kuin suoraan suoneen. Kyllä mutta, Joo, mutta että muuten jos miettii, että miten niitä on käytetty, niin se on aika lailla suun kautta, mutta sitten DMT on sellainen, mitä myös sitten ö, on poltettu. Joo, se on se ei-klassinen tapa käyttää on polttaminen, koska se mahtaa siitä su sitten suoraan keuhkoista sydämeen ja sydämestä sitten aivoihin. Ja hyvin nopea vaikutus tulee ja maailma leukenee sitten hyvin äkkiä erilaisiksi. Joo. Mutta tosiaan tässä on nyt kattaus siitä, että mitä aineita nämä psykedeelit on. No sitten taikasienet. Eli mitä, mitä, nämä taikasienet on? Taikasienet on silusypiiniä sisältäviä sieniä ja niitä erilaisia lajeja on hyvin huomattava määrä. Suomessakin löytyy useammanlaisia. Ähm, ähm, silo kubensis taisi olla yksi tyypillisen nimi, mutta niitä on siitä on muitakin. Niitä on hyvin monenlaisia. Pitkä lista löytyy. Suippumadollakki on yksi tyypillinen Suomessa esiintyvä siinä, mutta niitä on tosiaan ihan muita. Ja niitä on tosiaan, muistaakseni 80-luvulla Suomessa tutkittu, että mistä kaikesta niitä löytyy, niin niitä oli yllättävän paljon loppujen lopuksi. Eli taikasienet on silo sisältäviä sieniä. Ja niissä tyypillisissä taikasienissä on semmoinen prosentin verran, sillosypiiniä, siis kuivamassasta. Joo. no sitten seuraavaksi voitaisiin puhua serotoniinista ja serotoniinin reseptoreista, mitkä sitten taas on tämän, tämän vaikutusmekanismin kannalta hyvinkin oleellinen juttu. Niin mitä serotoniini on ja mitä nämä serotoniinin reseptorit sitten on? Joo. meillä on jonkun verran erilaisia välittäjäaineita keskushermostossa, joilla viedään viestiä hermosolusta toiseen, mutta jotkut hermosolut äh, erittää välittäjältä, joiden tehtävänä on säädellä enemmänkin muiden välittäjien toimintaa. Ja serotoni on yksi tämmöinen säätelevä. Ja sanotaan, että biologiassa missään ei ole äh, mitään järkeä, jos ei sitä katso evoluution kautta. Ja evolutionaarisesti näyttää siltä, että serotoniini liittyy syömiseen, olenko minä nyt rauhassa, onko täällä hyvä olla pitäisikö tehdä jotain, tarvitsisiko tehdä jotain ja voidaanko tehdä esimerkiksi lisääntymistoimintoja. Tämän tyyppisiä asioita, että voitaisiko lähteä kokeilemaan jotakin uutta tai onko pakko lähteä kokeilemaan jotain uutta. Ja voinko minä nyt olla rauhassa tässä, voinko minä nyt sulatella ruokaa ja miten minä nyt ajattelisin asioita. Eli äh, ihmisaivoissa niin on tietyllä tavalla sellainen poliisi, joka rauhoittaa tilanteita, että ei nyt lähdetä tässä liikaa reagoimaan. Mutta toisaalta serotoniini myöskin jonkin verran aivoissa lisää sellaista kykyä adaptoitua, että okei, okay, tilanne on paha, mutta ehkä lähdetään kokeilemaan jotain uutta. Ehkä meidän pitäisi lähteä vähän niin kuin ää, kokeilemaan jotain uutta. Jos me nyt ollaan hakattu päätä seinää se ei tunnu toimimaan, niin pitäisikö meidän kokeilla jotain uutta? Se lisää, lisää tällaista ää, plastisuutta myöskin. No Entä sitten taas serotoniini ja suolesta. Joo, suurin osa serotonista löytyy itse asiassa suolistossa. Sehän on se, taivuton tämmöinen kummallinen rauhanen, mikä on tehty säätelemään se, että suolistolla on kiva olla. Että, ää, mutta tosiaan suurin osa serotonista on suolistossa ja säätelee suoliston toimintaa. Siinä on omat, omat tuota, soluunsa, jotka säätelee sitten, miten suoliston lihaksisto supistuu siellä. Mutta sillä ei ole hirveästi yhteyttä aivojen kanssa. Että ne on vähän niin kuin erilliset järjestelmät, paitsi tietysti, että ähm, molemmat käyttää samoja lähtöaineita ja jonkin verran tuottaa sitten metaboliitteja tai tällaisia muita yhdisteitä, mitä syntyy serotoniista. Ne on välillisesti yhteydessä, mutta suoraan ei kovinkaan paljon. Paitsi ihan viimeaikainen tutkimus on tullut sellaista asiaa kuin mahasuoli, suoli, tuota, mahasuoliakseli tosiaan kuin ää, suoli aivoakseli. Eli suoliston hyvinvoinnilla on myöskin vaikutusta aivoihin ja tämmöinen sanottu hermo myöskin vie signaalia. Eli siinä tuntuu olevan serotonilla merkitystä, että miten miten suolisto kommunikoi myöskin verran keskushermoston kanssa. Että ne ei ole täysin toisistaan pois enää nykytutkimuksen mukaan. Mutta voiko sanoa niin, että vaikka aivot ja suolisto taas olisi ihan selkeästi kytköksessä toisiinsa, tai niiden toiminta olisi kytköksissä toisiinsa, siis tulee, tulee mieleen, jonkun lääkärin suusta aikanaan tullut, että suolisto on sielun peili tai jotain, jotain vastaavaa, että suoliston hyvinvointi ja sit mieli, niin kun mielen hyvinvointi myös on hyvin vahvasti kytköksessä toisensa. Mutta voiko sanoa, että sitten taas suolistossa tuotettu serotoniini ei suoraan mene aivoihin ja vaikuta siellä? Joo, näin voi sanoa. Eli serotoniini ei pääse aivoihin, vaan aivo tuottaa oman serotoniininsa. Ja se on harvinaista herkkua hermosolulle, että niillä on saatavilla serotoniinia. Jos niillä on serotoniinia ympärillään, niin monet serotoniinia käyttävät ähm, hermosuutta, tonapata napata sen sitten itsellään talteen ja käyttää hyvän sään aikana sitten uudestaan. Eli, eli aivo tuottaa omaan serotoniininsa lähtöaineista, josta on enemmän useammin, useammin pulaa kuin ei ole pulaa. Tässä yhteydessä voisi itse asiassa myös puhua vielä tai serotoniinista ja masennuslääkkeistä, koska tämä on myös yksi sellainen asia, missä voi sanoa, että lääketieteessä tietyt ajatukset, ajatukset on nyt mennyt viime vuosina vähän uusiksi. Mm. niin, niin tota, jos tätä lähtisi vähän avaamaan. Joo. Aikanaan huomattiin, että monet yhdisteet, jotka lisää serotoniinin määrää aivoissa tai sen mahdollisuutta hermosolua käyttää serotoniinia, ne lievittää masennusta, varsinkin vaikeassa masennuksessa. Ja ajatus oli ehkä ensin vähän niin kuin naivi, että serotoniini, puutteesta johtuu masennusta, siis masennus johtuu serotonin puutteesta. Mutta se avattiin, että no ei se nyt se niin, että jos tapauksessa masentuneella se serotonerginen aktiivisuus on jopa lisääntynyt. Öö, Mutta sen sijaan huomattiin, että kyllä on mahdollista, että jos me lisätään serotonin toimintaa, serotonin määrää tietyissä tilanteissa, jos se vaikuttaa vaikutuskohteisiin niin sanottuihin reseptoreihin, niin saadaan aikaan tiloja, jotka on hyödyllisiä masennuksen hoitoa. Tulee vähän turvallisuuden tunnetta. Ähm, ja jos pikaikelaustaa kolme viikkoa sen masennuslääkkeen aloittamisesta, niin näyttää siltä, että se masennus jopa helpottaa siinä. Ja siinä on ollut pitkään mysteeri, että mitä siinä oikein tapahtuu sen kolmen viikon välillä. Kun nyt tänään aloitetaan masennuslääke, se ei tunnu yhtään miltään, mutta sitten kolmen viikon päästä havaitaan, että hm, ei tätä henkilöä nyt masena nyt näin paljon. Ja se osittain liittyy suoraan siihen, että serotoniini säätelee himpun verran sellaista ää, tilaa, että minkä verran esimerkiksi meidän tunne-elämä haluaa lähteä riehumaan ja vähän niin kuin hillittee sitä. Mutta osittain myöskin se on epäsuorempaa. Liittyy siten, että se esimerkiksi lisää sellaisten asioiden aktiivisuutta, mikä antaa aivolle mahdollisuuden adaptoitua. Eli että tein jotain ja se meni ihan hyvin, ei tässä nyt välttämättä kaikki niin huonosti ole. Että nyt, nyt meni niin kuin, kaikki meni ihan kauheasti, mutta lähdin ongelle ja siellä meni, oli ihan hyvä päivä loppujen lopuksi, että ehkäpä tämä tästä nyt. Ja sitten aivan viime aikoina on myöskin huomattu, että on mahdollista, että nämä serotoniin vaikuttavat lääkkeet vaikuttavat myöskin suoraan sellaisiin mekanismeihin, mitkä on liittyviä sen hermojen muovautuvuuteen, että ne voi jopa skipata tämän serotoninin kokonaan, nyt vaan sattuu vaikuttamaan aivon muovautuneen meka mekanismeihin. Ja kaikki masennukseen vaikuttavat asiat ihan liikunnasta lähtien ja siihen, että jos on niin kiva päivä Linnanmäellä, niin tuota, tällaiset asiat kaikki tietyllä tavalla aktivoi hermon muovautuvuuden mekanismeja ja luo mahdollisuuden oppia sitten uutta ja vähän niin kun kiskoo sitä Järjestelmää pois semmoisesta lamaasta. Depressio, eli lama. Se on ihan hyvä termi sinänsä, koska jos ihan katsotaan aivokuvannusmenetelmää, että minkä verran siellä on aktiivisuutta, niin se saattaa mennä sellaiseen lamatilaan loppujen lopuksi. Että saadaan vähän uusia asioita tapahtumaan uudella tavalla. Sanoisitko että nyt näiden masennuslääkkeiden suhteen tämä niin sanottu serotonin hypoteesi on mennyt ihan kokonaan uusiksi? Musta tuntuu, että välillä siitä on uutisoitu, tai siis tämmöisiä artikkeleita on tullut vastaan, vai että onko se? jossain määrin sitten vaan tarkentunut? No mm. No serotonin suhteen meillä on sellainen tilanne, että biolääketieteessä pyritään sellaiseen kolminaisuuteen, pyhään kolminaisuuteen, eli meillä olisi se, mistä sairaus aiheutuu, se minkälaisia oireet on ja se, miten lääkkeet vaikuttaa, että nämä olisi kaikki liittyneitä toisiinsa jollakin suoralla mekaanistisella tavalla. Ja mitä tulee masennukseen ja näihin masennuslääkkeisiin, niin se ei ole välttämättä niin hyvin naulattu, mutta kyllä ne on mukana siellä. Eli saadaan esimerkiksi osalle masennuslääkkeiden käyttäjistä ihan ok vaste näillä sertonin takaisinotoesteillä, mutta se ei pidä paikkansa aina. On tällaisia tilanteita, missä masennus vain jatkuu ja jatkuu ja jotain muuta täytyy käyttää ja Niihin sitten on käytetty esimerkiksi sähköhoitoa tai nykyään ketamiinia ja sitten onpa myöskin ihan hyvää tutkimusnäyttöä siitä, että voi olla, että nämä niin sanotut psykedeelitkin saa aikaan sitten kohtalaisen nopeaakin masennuksen lievitystä. Itse asiassa äh, tuohon liittyen, niin pystyykö sanomaan, että, että kuinka paljon tehokkaampi psykedeelit sitten saattaisi olla masennuksen hoidossa kuin nämä perinteiset masennuslääkkeet. No siitä on tehty jonkinlainen pieni tutkimus. Ää, brittitutkijat on tehnyt ja havainneet, että no riippuu, että mistä aikapisteestä sanotaan, mutta jos sanotaan, että kolmasosalla ää, perinteisen masennuslääkkeen, estetropramin käyttäjistä masennus ää, lieveni ää, riittävästi, niin silosypiiniä saaneella se taas olla 55 tai 56 prosenttia samassa aikapisteessä, eli lähestulkoon tuplat. Ää, ja se on omituista myöskin, että psilosypiinin antamisen jälkeen se on yksi-kaksi kertaa, mitä sitä annetaan tietyssä tilanteessa. Eli se psilosypiini ei ole lääke, vaan se hoitotilanne on tietyllä tavalla se lääke. Niitä ei voi erottaa toisistaan. Niin se, ähm, se, ei ole lyhytkestoinen se vaikutus, vaan se tuntuu kestävän ihan hyvin tunne kolmen kuukauteen saakka, missä on aikapiste. Ja äh, pitempiäkin seurantoja on tehty, mutta ne tutkimukset ovat aika pieniä. Mutta siis kyllä sitä näyttää, että sellaisissa tilanteissa, joissa perinteisellä masennuslääkkeellä ei oikein saatu mitään aikaa, niin sitten näillä uusilla keinoilla on saatu aikaa. Jes. No voitaisiin sitten oikeastaan puhua vielä tarkemmin nyt siitä, että, että miten psykedeelit vaikuttaa sitten näihin serotoniinin reseptoreihin ja, ja että, että miten ne serotoniinin reseptorit sitten toimii. Hmm. Ö, serotoniini on siis ö, välittäjä aine. Ja sillä löytyy aivosta toistakymmentä erilaista vaikutuskuoret, eli reseptoria. Ja näistä yksi reseptori nimeltään 5HT2A, tekninen termi, mutta se on tällainen molekyyli, mitä löytyy huomattavan paljon aivokuorelta. Ja aivokuori on ihmiselle erikoinen aivojen osa, missä tehdään aika paljon tämmöistä assosiaatiota sun muuta. Ja sitä löytyy erittäin paljon esimerkiksi näköaivokuorelta. No yllätys, yllätys. Jos me alettaisiin vaikuttamaan tähän äh, sertonin 2 aahan tähän reseptoriin, mihin psilosypini sitoutuu, niin kuin ollakaan se voisi muuttaa visuaalisia havaintoja jollakin tapalle, niin se tekee. Mutta se, mitä se tekee käytännössä, se sitoutuu tähän omaan vaikutuskohteensa, ja se muuttaa tällaisen äh, oppikirjamaisen... Äh, pyramidaali solu, mikä on sellainen, mitä löytyy aina kaikissa oppikirjoissa tai kuvissa, jos sanotaan, että piirrä hermosolu, niin se on just sen näköinen hermosolu. Se muuttaa sen ää, toimintaa siten, että kun sinne tulee piuhotusta muualta, niin minkä verran otetaan vastaan sitä informaatiota viereseltä millimetriltä. Eli aivosolu, hermosolut toimii semmoisella klimppeinä tuossa korteksilla, missä on suurin piirtein millimetrikanttiissa, ja ne toimii semmoisena ää, jos AI-sta tuntee, miten nämä hermosoluleijarit toimii, monet kuulijat ehkä tässä AI-toimintaa jo perehtyneitä, niin se on vähän samantyyppinen tämmöinen kortikallinen kolumni. No se muuttaa sitä, että miten tämä kolumni toimii, tämä millimetrin läpimetaltaloa-keissi, ja miten se myöskin ottaa vastaan sitä informaatiota viereiseltä. Ja siinä tulee sitten, ongelmaa siinä, mikäli, mikäli tuota, tulee sitten diskrepanssia siinä, mitä hermosolu luulee havaittavansa ja mitä se todellisuus havaitti. Eli hermosolu on tyypillisesti ne vähän varvistaa. Eli, eli, nyt jos ää, me esimerkiksi tulee jostakin kova ääni tai tulee tämmöinen koputus, että yksi, kaksi, koli, neli, niin hermosolu ää, oppii, että nyt jotakin tapahtuu seuraavaksi, kun mun käsi liikkuu tästä ylhäältä alaspäin varmaan tästä tulee kopautus. Mm. Mutta entä jos ei tuukkaan, Siellä tulee semmoinen, että mitä nyt tapahtuu? Siellä tulee semmoinen virheenkorjaussignaali, että jotakin nyt meni pieleen. Ja nämä solut, missä on tätä serotonin 2A-reseptoria, ne häkeltyy vähän siinä. Ja siinä tulee semmoista epäsynkkaa sitten aivoluotteen välillä. Siinä tulee semmoinen, että mitä nyt täällä tapahtuu, mitä tässä nyt täytyisi lähteä tekemään. Ja mitä tapahtuu, että silloin aivot, nämä hermosolu äh, hermosolukliimpit tai kolumnit ei toimi hirveän tehokkaasti, mutta ää, siis ne ei, ne ei pysty oikeastaan signaloimaan yhdessä, Siinä tulee sellaista Ja käytännössä se informaation käsittely vähenee, eli aktiivisuus vähenee loppupelissä. Eli havaitaan, että tiettyjen aivoalueiden toiminta menee alas, mutta myöskin siellä tulee sellaista vapaampaa signalointia muihin aivoalueisiin. Se on lievää epäsynkkaa ja lievää niin kuin vapautta käsitellä sitä tulevaa signaalia. Niin mitä tapahtuu, että esimerkiksi tämä meidän prefrontalikorteksi, mikä on tässä meidän aivojen eessä, joka päättää, että mitä me tehdään, se ei pysty päättämään muiden alueiden puolesta, että mitä meidän pitäisi ajatella. Silloin aivoalueet edelleenkin jatkaa sitä omaa toimintaansa. Se saa pikkasen epäsynkässä olevaa signaalia muualta, muilta alueilta, ja sitten kun kaikki aivo nämä ää, soluklimpit vähän vapaammin siellä hallusinoi erilaisia asioita. Vähän niin kuin siellä tuolla kuin chat GPDllä, jos sinne kysyy jotakin asioita, niin se välillä hallusinoi asioita. Sitä on just se, mitä täällä tapahtuu. Mm. Eli, eli tietyllä tavalla siellä on ää, solujen välisiin yhteyksiin piirtynyt muistijälkiä ja assosiaatiota. Ja siellä ehkä vähän herkemmin otetaan semmoista niin toissijasta asiaa, mikä yleensä yritetään saada tuota, sulkea pois, että ei toi asia voi olla mahdollinen tässä näin. Tulee havaittua ehkä, ne näkee, mitä ne luulee näkeväsen, ei pyri ennustamaan enää sillä tavalla, että mitä siellä pitäisi tapahtua. Voiko tuosta vetää jonkinnäköisen yhteyden sitten taas siihen, miten ihmiset tyypillisesti kuvailevat näitä kokemuksia, että se jollain tavalla... Ähm, Jollain tavalla sitten saa aikaan semmoisen mielentilan, jossa alitajunnasta sitten lähtee tulemaan kaiken näköisiä asioita. No sitähän se on, koska ei sinä, jos meidän prefrontalikorteksi ole päällä, niin tietyllä tavalla tietoisesti ei vaan pystytä päättämään. Se ähm, asioiden tärkeysjärjestys muuttuu ja sellaiset asiat, mitkä siellä on bubbling under, mitkä on tietyllä tavalla niin kuin, ähm, hirveän hyvin harjoiteltuja tai ähm, tärkeitä tiettyjen aivoiluiden mielestä, ne tulee vaan esiin sieltä, koska ei meillä ole filtteriä sillä tavalla. Tietyllä tavalla filtteri vähän niin kuin katoaa tai tietyllä tavalla niin kuin vesiraja muuttuu ja paljastuu erilaisia asioita, mitä siellä on olemassa. Voisiko sanoa, että toi on, toi on myös se syy, että, että minkä takia sitten, tai ihmisillä, jotka on sitten psykedelian vaikutuksen alasena, niin sitten saattaa just nousta esiin semmoisia muistoja tai, tai ylipäänsä asioita, joita tietysti mielessä on ikään kuin pyrkinyt pyrkinyt laittamaan omasta mielestä syrjään, Joo. tai että joita sitten niin kuin defenssien avulla on pyrkinyt torjumaan. No kirjaimellisesti juuri näin, koska sitä ei pysty ehkä keskittymään sillä tavalla, että enpä mieti muuta. Ihmisellä on jatkuvasti päässä asioita, jotka häiritsee jollakin tavalla, tai ö, on sitä mieltä, että eihän näin saa ajatella. Ja sitten kun ei ole sellaiset aivoluot niin vahvasti päällä, jotka estää tällaisten asioiden mielen nousumista, niin nepä nousee mikäli Ympäristö on sellainen, että siinä voi rauhasti mietiskellä. Et kovinkin meluusessa, hälyisessä ympäristössä, missä niin silmille muuta tekemistä ne ei nouse. Mutta rauhallisessa ympäristössä aivolla ei muuta tekemistä kuin ajatella, mitä siellä on. Se nousee sieltä mielen syöveristä monen näköistä siinä. Eli tällainen mieleen palauttuminen on sellaista, monesti raportoitu, että mieleen palauttaminen on vähän sellaista kuin värikkäämpää. Pystyy ehkä eläytymään paremmin niihin omiin muistoihinkin ja yhdistelemään asioita. Yes. Um, no entä sitten semmoinen termi kuin default mode network? Mikä se on ja miten se liittyy nyt sitten psykedeleihin? Joo. Uh, sanotaan, että um, lehmä on märehtiväinen ja ihminen on erehtiväinen, vai miten se oli, mutta kyllä mä sanoisin niin, että ihminen on märehtiväinen myöskin, koska uh, jos ollaan ihan rauhassa, eikä mitään tekemistä, niin mitä tyypillisesti alkaa tapahtumaan? Jollakin enemmän, jollakin vähemmän. Siinä alkaa niin kuin miettimään, että mitä mä nyt tein aamulla väärin ja mitä mä oon nyt tekemässä illalla vääriä, ja mitähän tässä nyt olisi pitänyt tehdä ensi vuonna ja mitä nyt, onko nyt kaikki hyvin tässä. Ja tietyllä tavalla harjoitellaan asioita, joita koetaan tietyllä tavalla niin kuin harjoittelun ää, tai tietyllä tavalla niin mielen päässä oleviksi asioiksi. Eli me kiertää semmoinen tietynlainen kehä päässä, jossa tietyt aivoalueet toimii yhdessä, että tämmöinen normaali tajunta, jos ei ole mitään muuta puuhaa, esimerkiksi jotain fyysistä aktiivisuutta tai muuta, niin siinä lähtee hyvin herkästi kiertämään tämmöiset tietynlaiset kehät. ja näyttää sitten myöskin siltä, että psykiatrian vaikutuksen aikana tällainen äh, default mode network, tämmöinen kun defaultisti päällä oleva network, ja tätä on monesti vietitty, että miten tämä suomennetaan, ja se on vähän huono, Äh, onko onko sille muuta mitään suomennosta? On, mutta tota, mä menen ihan Default Mode Networkilla, koska ne suomennukset eivät hirveästi. Okay. Tota, Pistetään äh, se timestampi kanssa. Joo. toi Default Mode Network, äh, tyypillisesti ihminen on paljon onnellisempi, kun se ei ajattele semmoisia niin tulevia ja menneitä, vaan be here now, on niin tässä nyt. Ja ruotsalaisethan teki tutkimukset ja on ihmisille kännykä ja soitti niihin ja kysyi, että mitä oot tekemässä nyt ja miten onnellinen oot. Ja onnellisimmillaan ihminen on silloin, kun se tekee mitä? Aivan oikein, tiskaa. Koska silloin se, mitä sä oot tekemässä, on tässä ja nyt. Sä et mieti mennettä, sä, mennettä, sä mennettä tulevaisuutta, sun tavoite on tässä, sun keinot saavuttaa tavoite on näin. Ja, ja, tai joku palapelin tekeminen tai joku muu tällainen asia, mikä pie, pitää sen mielen rauhassa. Niin ihminen on tyypistä aika rauhallinen tässä ja silloin ei ahistakaan kovin paljon. Ja näyttää siltä, että psykedeelit, nyt sitten myöskin hillitsee nimenomaan tällaista yhteydenpitoa. Eli tietyllä tavalla saa ainakin vähäksi aikaa rauhan siitä, mitä oli kun murehtimassa. Siinä voi olla muita asioita, mitä sitten murehtii, mutta ei suuri sitä, mitä tyypillisesti on tekemässä. Ja siitä näyttää siltä, että siinä on myöskin pitkestoista hyötyä, ja se saattaa jonkin verran myöskin relaksoitua tämä, tämä, tuota, kehä myöskin pidemmän päälle. Eli tietyllä saa tavallaan saa vähän lisää joustavuutta siihen mielen, strategiaan toimitella. Joo, tämä on myös tosi mielenkiintoista just, että kun on tehty myös aivokuvantamistutkimuksia, että kuinka paljon, tai kun on verrattu sitten esimerkiksi tämmöistä meditatiivista, meditatiivista mielentilaa ja sitten taas psykedeelien vaikutuksen alasta mielentilaa, niin siinä on yllättävän paljon yhtymäkohtia. Että jotenkin, siis esimerkiksi tämmöisen, tämmöisen tota, Tämmöisen lausahduksen myös joskus on kuullut, että psykedeelit on tietyssä mielessä tai lainausmerkeissä farmakologisesti pakotettua meditaatiota. Eli, eli just, että et se on semmoinen mielentila, jossa, jossa hyvin vahvasti sitten on läsnä just siinä hetkessä. Joo, ja tosiaan osittain tällaisia muitakin ä, tilanteita kuin, siis meditaatiossa tietysti se mielen tyhjennys tai se, että takertaa asioihin on hyvin tyypillistä. Se takertumattomuus on siinä, miten paljon pyritään. Mutta tällaisia tilojahan siis on muutakin. Moni saattaa saavuttaa siis jossakin esimerkiksi urheilemalla tai, tai, jossakin muussa tällaisessa toiminnossa tai kävelyllä olossa tai tämän vähän samantyyppisiä. Että ä, meditaatiossa tietysti pyritään siihen niin kuin ihan tietoisesti pyritään, ettei tietoisesti pyritä. Sitä pystyy treenaamaan toki. No yksi, yksi, sellainen mielenkiintoinen kans vaikutus psykedeileihin liittyen on tai mitä, mitä sitten ihmiset on, on kuvaillut niitä kokemuksia on, on semmoinen, että siinä jollain tavalla tulee vähän tämmöinen lapsenomainen tunne Ö, tai esimerkiksi se, että asiat, mitkä on entuudestaan tuttuja, niin siitä jotenkin onkin uusia tai sillä tavalla, että, niitä, niin kuin, että vanhoja tuttuja asioita saattaa tarkastella ikään kuin uusin silmin tai näin, niin Mistä sitten taas tuossa on kysymys ja minkälaisia meka tämmöisiä niin mekanismeja siellä sitten on niin aivokemiallisesti taustalla? Tässä voisi ehkä sanoa, että se aivojen toiminta ihan tosiaan onkin psykedelin äh, tai serotoneerikisen psykedelin vaikutuksen aikana on samantyyppisempi kuin mitä oli lapsella. Tähän on ihan niin yksinkertainen selitys, että lapsilla ja nuorilla on tuhottavasti paljon enemmän tätä serotoni-2a-reseptoria, eli tietyllä tavalla lapsen omainen Mieli on semmoinen, missä on auki vähän tällainen muovatuvuuden keinot ja kaikki on mahdollista ja ei ole vielä niin urauduttu siihen tekemään jotakin asioita hirveän tehokkaasti, vaan niin kaikki on niin hirveän fascinating. Ja siellä fasinoituu, niin kuin joku, joku tuota, suomalainen tunnettu henkilö aina fasinoituu, niin tuota, ää, se on ehkä niin sellainen tila, mikä tulee jollekin ihmiselle. Se fasinoi, fasinoi, fasinoituminen säilyy ihan niin pidemmällekin iässä, mutta kyllä se tyypillisesti vähenee. Ja psykedelit tietyllä tavalla lisää tämän tyyppistä toimintaa kuin on olemassa nuorella. Eli sellaista vapaampaa ää, tiedon välitystä eri aivoalueiden välillä ja asiat, asiat näyttää niin erilliseltä. Niin kuin jossain Pink Floydin laulussa sanottiin, että grass was re greener vai miten se meni että, että, lapsena kaikki näyttää niin paljon ihmisellä, että oli, magneet oli ihan ihmeellisiä ja Tämän tyyppistä sense of wonderia tekee myöskin psykedeelit, ja se osittain tulee ihan suoraan sen tästä ensimmäisestä vaikutusmekanismista, joka saa aikaan tilan, jonkalainen lapsilla on niin luonnosta. Voiko tuohon liittyä myös sitten se, että minkä takia sitten on myös näitä masennusta lievittäviä, masennusta lievittäviä vaikutuksia nimenomaan myös pidemmällä aikavälillä? Että jos, jos ajattelee, että on joku henkilö, joka on urautunut, tiettyihin toimintatapoihin tai tietynlaisiin ajattelutapoihin, jotka on sen ihmisen itsensä kannalta haitallisia, niin, niin voiko sanoa, että tämmöisessä että psykedeelit sitten saattaa mahdollistaa semmoisen olotilan, jossa pystyy tarkastelemaan niitä omia toimintatapojaan ja sitten omia, omia tota, ajattelutapoja jotenkin vähän uudesta näkökulmasta. Joo, sehän on tyypillistä nimenomaan masennuslääkkeissä, että kaikki masennuslääkkeet pyrkii siihen, että ne herkistää meille ja Paras saadaan ihan klassisillakin masennuslääkkeellä siihen, että siihen yhdistetään äh, esimerkiksi psykoterapia, jossa käsitellään erilaisia asioita. Vähän yritetään hakea sellaista joustavuutta. Ja tämä joustavuuden hakeminen on hirveän tärkeää, koska niin äh, yleensä ottaen ihmiset kiertää kehää, kunnes se on kiertänyt niin pitkään kehään, että ei enää pysty kiertämään kehää, ja siinä tulee se masennus. Ja joku asia väärin. Ja tiettyyn reihän sitä, sitä vaan pystyy kestämään ja kestämään ja kestämään. Mutta psykedelien tarkoitus näissä tutkimuksissa, tai se te, ö, hypoteesi, mitä, mitä tutkimuksissa on ollut psykedelien osalta, on nimenomaan se, että pystytään jonkin verran palauttamaan, ei pelkästään lyhytaikaisesti, vaan myöskin pitkäkestoisesti sitä muovautuvuutta. Sellainen uusi herkkyyskausi saadaan aikaan. Ja siihen voidaan saada siitä muillakin masennuksen hoitokeinolla, mutta psykedelit sitä tuntuu nimenomaan iskemään suoraan siihen muovatuuden mekanismia hyvin lähelle muovatuuden mekanismeja. Eli ää, se on ehkä tässä se, mihin pyritään. Ja se ei ole pelkästään, pelkästään masennuksen hoito, vaan myöskin muut tällaiset tilanteet, pakkomielteet tai alkoholismi. Niin kuin alkoholismissa tyypillisesti se ää, Hyvin tyypistä menee niin, että kun on rutinoitunut alkoholisti, niin se on nimenomaan rutiini. Eli miksi alkoholisti meni baariin? Koska se oli siinä. Eli toimitaan hyvin rutinoitumella tavalla ja on hirveän vaikea saada sitä, monesti puhutaan hoitoon, motivoitumisesta. Mutta millä sitä motivoitumista saadaan aikaan, niin se on toinen kysymys. Siinä tarttetaan se myöskin, että saadaan aikaan joustavuutta Mutta onko mahdollista myöskin vähän niin kuin sellaista, mikä se on semmoinen lumipallo, semmoinen äh, matkamuistojuttu, missä on lunta ja se pieni, pienen lasikuun päällä. Äh, ja niin, sellaista pystytään vähän heiluttelemaan ja katsotaan, miten ne palaset sieltä tippuu, tippuu uuteen asentoon. Että voidaanko me vähän niin kuin hölskyttää asioita ja saada sen jälkeen myöskin aikaan tila, jossa henkilö pystyy oppimaan niitä uusia asioita. Ja kolmas asia on se, että tähän käyttö käyttötilanne on ihan kokemuksena aika vaikuttava ja voimakas. Henkilö muistaa sen jälkeenpäin, että oho, kylläpäs nyt oli muuten hurjaa juttuja. Ja se muistelee sitä jälkeenpäin, että huh, huh, olikin hurja juttuja, enpä ole ajatellut koskaan noin päin. Ja se tavallaan pitää se voimakas elämys ilmeisesti. Se on tutkimuksen mukaan, että mitä voimakkaampi se elämys. Se ei se tarvitse olla mukava elämys, kun se on voimakas elämys myöskin tässä psykeleiden osalta se näyttää siltä, että henkilö muistelee sitä jälkeenpäin ja se vaikuttaa aika voimallisesti tähän henkilöön. Ja sitä pidetään hyvin vakuuttavana, nyt oli, kyllä, nyt, oli kyllä, nyt oli muuten, olipas rajuja ajatuksia tässä. Niin se saa piiskattua aivoja, tällainen niin virheen havaitseminen ja uutuuden huomaaminen jossakin. Se saa piiskattua aivoja sellaiseen tilaan, että se pitää tätä pitkäjänteistä muovatuuvutta sitten päälle. Ja se lisää myöskin tutkitusti sellaista, äh, puhutaan avoimuudesta tai openness, tällainen psykologinen termi, jossa voidaan mitata henkilön taipumusta vaikka niin kuin havaita uusia asioita tai muokata omaa ajatteluaan. Se lisää tällaista. Äh, mutta se myöskin lisää henkilön, äh, äh, tunnollisuutta nyt voisi sanoa, tunnollisuutta yllättäen. Eli ne kokemukset on monesti niin voimallisia, että se pakottaa henkilöä vähän nyt miettimään, että miten sitä tässä nyt ollaan oikein okay, elettyä, mitä tässä pitäisi tehdä ja pitäisikö lopettaa tuo tupakointikin tässä. Että ei tämä nyt tajalla ole hyvä näin. Joo, mun se oli tyyliin silleen, että, avoimuus kasvaa pysyvästi yhden standardideviaation verran, mikä taas niin kuin tilastollisesti voi sanoa, että se on oikeasti hyvin, hyvin merkittävä muutos. Nimenomaan. Kyllä se muuttaa persoonaa nimenomaan avoimempaan suuntaan, Eli henkilö pystyy katsomaan asioita, että ehkä asioita, ei olekaan siten, kuin vaan aina ajatellut, koska se psykedeli tai taikasieni annos on pakottanut tilaan, jos et ole koskaan ollut aikaisemmin. Ja sitä huomaa, että asioita voi ajatella muullakin tavalla. Eli se on joutunut ajattelemaan, usein on vaikea pakottaa ihmisiä ajattelemaan asioita, jotka ei ole heidän päässään jo Mutta mitä psykedeli tekee, se muuttaa, se ottaa sen filterin pois, ja siellä tulee ajatuksia päähän. Monesti sellaisia ajatuksia, mitä henkilö on ollut ajattelematta aktiivisesti, niin pää tulee päähän ja sitten huomaa, että Jaha, näinkin tämä voi nähdä. Miten neurokasvutekijät sitten liittyy tähän aivojen muovautuvuuteen tai niin sanottuun plastisuuteen? Aina kun tapahtuu oppimista, tapahtuu aivoissa esimerkiksi hermokasvutekijöiden erittymistä. Ja hermokasvutekijät eri, ö, löytää omia vaikutuskohteitaan, ja reseptoreitaan, ja sielläkin ne piiskaa näitä ö, vastauttavia hermosoluja sellaiseen moodiin, mikä antaa niiden adaptoitua ja pitää niitä hengissä. Ensinnäkin aivosolut ei tykkää pitää yhteyksiä yllä, jos niitä ei käytetä. Ja nyt jos yhteyttä on käytetty ja hermokasvutekijä on sen takia, sen yhteyden takia vapautu, niin tyypillisesti käy niin, että me pidetään tämä yhteys yllä ja mahdollisesti lähdetään kokeilemaan, että hei, voisiko tähän kasvattaa rinnalle myöskin jotain toista synapsia, vähän tuohon to suuntaan ja, ja ää, myöskin muokata sitä koko tilaa ihan niin kuin rakenteellisesti sellaisen, että me voidaan helpommin omaksua uusia asioita. Eli aivossahan informaation käsittely ja rakenne on kiinni toisissaan. Niin ää, tietyllä tavalla se informaation prosessointi vaikuttaa aivojen rakenteeseen osittain te kautta. Ja kummallistaan tässä on se, että kaikki masennuslääkkeet vaikuttaa näiden hermokasvutekijöiden määrän erityksen lisääntymiseen ja myöskin vaikuttaa siihen, että ne vaikutuskohteet on aktiivisia. Ja nythän tiedetään myöskin, että psykedelit voi sitoutua ihan suoraan näihin vaikutuskohteisiin. Esimerkiksi suomalaisessa tutkimuksessa on tullut tämä ilmi. Ja se on mielenkiintoista, miten paljon kyseessä on sitten tämä suora vaikutus ja miten paljon tämä serotoninen vaikutus. Eli näyttää siltä, että tässä on huomattavastikin enemmän yhteispeliä. Ja voi olla, että evolutionaarisesti, jos meillä on tämmöinen molekyyli, jonka tehtävänä on muuttaa tiedonvälityksen tasolla, akuutin tiedonvälityksen tasolla serotonin järjestelmän toimintaa ja sähköistä toimintaa, niin sama molekyyli voi myöskin sitten toimia osittain aktivaattorina niihin paljon syvempiin mekanismeihin, joilla lähdetään luomaan sitten tätä muovautuvuutta ihan hermosolutasolla. Miten psykedeelejä tai sitten taikasieniä tai tämmöistä psykedeeliterapiaa, psilosybiiniterapiaa voisi verrata perinteisiin masennuslääkkeisiin yhdistettynä tavalliseen psykoterapiaan? tietyllä tavalla siinä on paljon samantyyppisiä vaikutustapoja. mitä me tehdään tiedolle, haetaan tai ajattelu yritellä hakea sitä joustavuutta. Toisessa se joustavuus tulee väkisinkin, koska ei ole, ei ole tuota filteritä päällä, ja toisessa pyritään siihen, että jos tämä henkilö vihdoinkin oppisi vähän niin saamaan aikaista avoimuutta. Eli tietyllä tavalla laitetaan semmoinen moodi päälle tällä taikasienellä, että nytpä tässä ollaan sitten avoimia. Mm. Äh, mutta muuten ne mekanismit ovat yllättävän samanlaisia, että, että siinä Saadaan aikaan tämä muovatuuden tila, mutta silosupiinilla on havaittu, nimenomaan psilosypiini on se aika turvallinen näistä erilaista. Se on lyhytvaikutteinen, se on paljon lyhytvaikutteinen kuin LST ja siihen ei liity sellaista mainehaittaa kuin LSD liittyy. Nimenomaan psilosypiinillä on saatu aikaan semmoinen aika pitkäkestäväkin ää, ää, erilainen tila, avoimempi tila ja sillä saadaan monessa tapauksessa se varmemmin. Mutta ongelmatisesti on se, että eihän se järjestäminen, sen tilanne järjestäminen on ihan yksinkertaista, että se on niin sanotusti ei jästeille, koska ei sitä voi ihan missä tahansa antaa, millä tavalla se vaatii sen tilanteen, jossa on joka tapauksessa koulutettu henkilökunta. Ja se on erilainen tilanne kuin mitä sairaalassa tyypillisesti on totuttu tekemään. Esimerkiksi on muita nopeita masennuksen hoitoon vaikuttavia lääkkeitä, esimerkiksi ketamiini, jota pitää antaa pari kertaa viikossa, mutta se tilanne on hyvin sairaalamainen, kun taas taikasienten tai psilosypiinin anto on aika epäsairaalamainen. Se täytyy tehdä aika turvalliseksi se tilanne niin kuin moneltakin kannalta. Itse asiassa voisi mennä tuohon, että, että minkälaisessa ympäristössä, ää, tai jos puhutaan vielä tästä setän settingistä niin että, että minkälainen ympäristö sitten näissä uusimmissa tutkimuksissa, missä sitten on tai uusissa kliinisissä tutkimuksissa sitten on ollut? Ää, tyypillisesti maailmalla ne on aika samantyyppisiä ne tilanteet. Ja periaatteessa per, kokemuspohjaisesti ovat havainneet, että tarvitaan rauhallinen, ei-sairaalamainen huone, koska ihmiset tyypillisesti saa nosebo-reaktio siitä, että ne on sairaalassa. Eli se sairaala on sinänsä jo ahdistava tilanne. Me ei haluta ahdistavia asioita tässä aikaan, vaan epäahdistavia asioita. Eli tällainen ehkä sohvaa, musiikkia, kivoja tauluja seinällä vähän kukkia pöydällä ja pari turvallista, rauhallista ihmistä siinä sitten ympärillä. Ja, ja silloin sybiiniä sitä monesti annetaan kapselissa ää, ja sitten vähän vettä päälle ja sittenpä sanotaan, että tässä ei nyt ei ole mikään kiire, että tuota, ihan omaa vauhtia, että niin kun, jos haluat vaikka pötkötellä tuossa sohvalla ja vähän niin kuin laittaa tuota silmälappua tässä ja sitten musiikkia soi ja, Ihmis, ja maailmassa on myöskin ihminen, joka tehtävänä on valikoida musiikkia terapiaan, että niistä on muistaakseni YouTubessa oli Stanfordin tai joku paikan soittolistakin on olemassa, ja tyypillisesti se on aika klassista musiikkia, tällaista ää, instrumentaalimusiikkia, joka on aika rauhallista, ja varsinkin sen takia, että sen tilanteen alussa, jossa herkästi henkilöillä tulee sellaisia epämiellyttäviä asioita, tai paniikki, että oh, nyt tapahtuu jotakin asioita, mitähän tässä nyt käy, niin jotta on oikeasti hyvä olla, niin se tilanne täytyy olla aika rauhallinen. Ja sitten pikkuhiljaa esimerkiksi nämä tutkijat kuvaavat, että se musiikki muuttuu vähän niin tunteikkaammaksi, että mahdollistaa myöskin sen, ää, musiikilla on hirveän iso vaikutus siihen, että miten ihminen kokee asiat, niin sillä pystytään myöskin hieman verran indosoimaan sitten semmoista erilaista ajattelua. Minun se musiikki tuntuu olevan hirveän tärkeää. että pystyy seuraamaan jotakin asiaa, mikä, on millä, jolla, mikä ei ole millään tavalla uhkaava mutta luo sellaisen niin kuin läsnäolon tilan ja vähän semmoisen introspektiivisen tilan. Musiikki tuntuu toimivan siinä tosi hyvin. Tämä on aika mielenkiintoinen juttu myös just siinä mielessä, että jos ajattelee tämmöistä tavallista tai perinteistä psykoterapiaa, niin siinähän nimenomaan pointtina on just se, että, keskus, että siinä nyt tämä asiakas ja terapeutti sitten jatkuvasti keskustelee keskenään. Tai no, ei nyt ehkä silleen, että eikö voisi olla hiljaisuutta, missään kohtaa, mutta joka tapauksessa se on hyvin, hyvin tämmöistä keskustelu, keskustelun öö, sävyttämää. Mutta sitten just nämä psykedeeliterapia, tai jos puhutaan nimenomaan psilosibiinista, niin, niin tota, tässä se asetelma taas on semmoinen, missä lähtökohtaisesti ei ole tarkoitus puhua sitten. Että ne, ne ihmiset, jotka on siinä ympär, ympärillä, öö, voinko sanoa valvomassa, mutta varmistamassa sen, että kaikki menee hyvin ja on niin kuin tukena ja turvana, niin sitten sit lähtökohtaisesti idea on, on pitää se kommunikaatio minimissään. Tavallaan joo, mutta ei se niin kuin että jos jutteluttaa, niin puheluttaa, niin sen puhelet, että tuota, eipä tässä mitään, mutta tyypillisesti siihen tämän psykedeelin antotilanteen tai taikaisen antotilanteen jälkeen on myöskin sitten jatkosessiot, eli tämähän ei ole missään tapauksessa koko hoito, vaan sitten jälkeenpäin puhutaan, että mitä mitäs muuten sä oikein ajattelit siellä, mistä, miltä susta tuntui, että kerro vaan vapaasti ja sitten se on hyvin paljon tavallista psykoterapiaa sen jälkeen. Että eihän siinä ole mitään järkeä, että niin kun heitetään, heitetään niin henkilö tällaiselle viljelle matkalle ja sen jälkeen, että nyt olet omillaan, että Joo, toki. pärjätä. Että, että siinä, sen jälkeen on tarkoitus, että niin ihan tavallista psyko, psykoterapiaa, että tyypillisesti olisiko se nyt, että yksi anto kertaa jälkeen ainakin pari tällaista öö, Tavallista. Tietyllä tavalla tällaista jälkipuintia, että miten meni ja miltä tuntuu. Ja onhan myöskin tavallisessa psykoterapiassa niin kahta vaihtoehtoa, että joku pureudutaan suoraan ongelmaan tai sitten se, että ää, se terapeutti on aika neutraali ja antaa niin tilaa sille, sille tuota, asiakkaalle potilaalle siinä, että siinä on erilaisia lähestystapoja myöskin, mitä se tehdään. Ei ne välttämättä ole toisissaan niin ristiriitaiset. Ja nämähän toimii siis yhtenä kokonaisuutena, eikä... Se psilosypiinin anto on vain yksi osa tätä hoitokokonaisuutta. Ja se on aina hirveän tärkeää muistaa, että se ei ole se, että oli henkilö käytti sientä ja sen jälkeen ihmeitä tapahtuu vaan se koko sessio verrattuna tavalliseen hoitoon tai tavalliseen hoitoon, tai sitten se sessio ilman sitä psilosypiinia. Nyt se mitä verrataan, ei suinkaan se, että, että tuota, nyt joku käytti jotakin jossain. Että hirveän tärkeää muistaa, että Uh, nämä ei ole mitään sellaisia lääkkeitä, jotka niin annetaan vaan ja meppä tuonne kellariin tai, tai tuota, että kivaa piriluoda sulla, että tuota, tuossa lääkettä. Eli, eli ne on hirveen uh, hirveän tarkkoja ne tilanteet. Ja myöskin nämä henkilöt, jotka ilmeisesti jonkin verran suggestio herkkää näissä tilanteissa, on hirveän tärkeää, että se on uh, mahdollisimman, että se ketkä on siinä ympärillä, ne ihmiset ei kovasti pyri myöskään luomaan siihen mitään semmoista agendaa. Eli ää, tietyllä tavalla semmoinen, kun henkilön oma mielen autonomia on tärkeä siinä, että siihen ei pakoteta sillä tavalla muiden ajattelua, vaan se henkilö on tavallaan niin omistaa omat ajatuksessa. Ja se on tietyllä tavalla niin semmoinen täysin yhtenevä myöskin monen muun lääketieteen eettisen periaatteen kanssa, eli tietyllä tavalla se henkilö itse tekee sen työn ja siihen kovin paljon pystytä, vähän pyritä pakottamaan sitä ajattelua siinä. Niin, tuosta tulee mieleen kyllä jos taas se 60-luvun meininki, missä sitten myös oli tai nousi tämmöisiä, voisiko sanoa psykedeeliguruja, niin, niin, voi kyllä hyvin nähdä, että, että jos, on, jos, on, jos on niin, että psykedeelit sitten saa aikaan semmoisen tilan, missä ihminen on tietyllä tavalla hyvin altis ulkoisille vaikutteille ja voisi sanoa, että hyvin haavoittuvaisessa asemassa, niin se myös sitten, äh, mahdollistaa kaiken näköisen tai kaiken näköiset niin väärinkäyttö, että silloin tämmöiset väärinkäyttötapaukset myös äh, tai hyväksikäyttötapaukset voi myös olla sitten mahdollisia. Joo, ja tästä syystä johtuen onkin tiettyjä protokollia, mitä käytännössä aina näissä tutkimuksissa on noudatettu äh, viimeiset 15 vuotta. Ja Mä olen itse asiassa käynyt läpi, tai meillä on tutkimusryhmän useampia asia käynyt läpi, että minkä tyyppisiä nämä eettiset protokollat on, niin on havaittu, että niissä ollaan kohtalaisen tarkkoja siinä, että, että tuota, pidetään huoli, että, että näitä, pakottamista jo, ja nämä henkilöt tietää, että heillä on koska tahansa oikeus lopettaa tämä. Ja, ja siinä ollaan hyvin tarkkoja tämän tutkimusetiikan kanssa, koska ennen oli sanotaan, että 60-luvullakin vielä se oli tohtori, oli herra paikalla ja sitten tuota, lähetettiin ää, potilaan, ettei, mitään sattuu. Ja sitten sen lisäksi oli näitä erilaisia happokuruja, mikä on sitten ää, sellainen asia, että näissä voi tulla myöskin tietyillä ihmisillä erikoisia, olla sellaisia erilaisia uskomuksia, ja jos sitten samaan aikaan on kovastikin kiintynyt psykedeille, niin niitä saattaa olla sitten vaara, että henkilöt sitten lähtivät suosittelemaan niitä täysin holtittomasti myöskin 60 luvulle Se on myöskin, mihin ei ole tarkoitus mennä. Että, ö, nämä virheet on sellaiset, mitkä tutkimuskenttää on huomattavastikin oppi. Voisi oikeastaan seuraavaksi mennä vielä sit psykedeileihin tai nyt taikasia niin liittyviin riskeihin. Et mitä kaikkea nyt, mitä kaikkea tota, ö, ja vielä jos miettii niin niitä riskejä ö, fysiologisessa mielessä ja sitten psykologisessa mielessä? Joo, fysiologisessa mielessä ne on suhteellisen turvallisia. Eli ne ei oikeastaan tee muulle ruumille paljon mitään, mutta kun tulee aivokuorelle ja muutamalle muulle alueelle. Että niillä ei ole sellaista mekanismia, että pystyisi hirveästi vaikuttamaan. Pikkasen sydämen syke voi nousta, verenpaine nousta. Tämä ihminen on jostain syystä sellainen olento, että nämä ei kovin paljon vaikuta ruumiiseen. Että ihan niin todella suuria annoksia, niin kuin tuhatkertaisia virheannostuja on tapahtunut ja niistä on sitten selvitty, mutta tuota, selvitty kertomaan, että nyt on käynyt tämmöinen tapaus. Mutta tuota, siis elefanttihan on kuollut LSD, -hän. se on semmoinen tapaus on maailmassa tehty, että kaikki eläimet eivät ole niin turvassa tältä. Mutta ihminen on hämmentävän hyvin suojassa tältä fysiologisilta vaikutuksilta. Mutta sitten nämä vaikutukset on psykologisia, eli ne on, ne on siis psyykkisiä pääsääntöisesti se, että ää, aistihavainto muuttuu, ää, ei välttämättä hallusinaatioihin asti, ne on harvinaisempia kuin mitä yleensä on ajateltu. Vaan esimerkiksi että visuaalinen aistihavainto muuttuu, ääni, aistihavainto muuttuu, surilannoksilla tulee synestesiä, eli ihminen väre, nä näkee, ää, näkee tuota makuja ja tällaista muuta asiaa. Eli synestesia tapahtuu, mutta sen lisäksi vielä se ajattelu muuttuu voimakkaasti. sinä kokee monia asioita. Ää, monet näistä asioista on hirveän miellyttäviä, kuten niin kuin, hyvin tyypistä sanottu semmoinen niin kuin, rajattomuus, että, että, ei ole, niin kuin, ei ole niin kuin, välttämättä suurta eroa minun ja sinun ja muiden ja maailmankaikkeuden välillä. Ää, ja osa sitten saattaa olla semmoisia ahdistavampia kokemuksia, mitä nyt mielestä tulee olemaan. Ja se saattaa vaihdella sitten sen ää, käytötä, niin sanotun tripin jälkeen. Eli sienitripillä ää, ää, ja niin myöskin kokeellisessa annoksissa on hyvin tyypillistä, että ensimmäiseksi tai alussa saattaa tulla sitä ahdistusta tai pelkoa enemmän, ja sitten tasottuu sitä miellyttävämmäksi. Se voi vaihdella aika nopeastikin. Ja riskinä tässä on se, että henkilö on tilanteessa, jossa tulee se ahdistus, tulee se pelko, että henkilö lähtee nyt sitten toteuttamaan jotakin vaarallista siinä. Ja se ähm, onnettomuusriski on olemassa totta Eli sen takia nämä tilanteet, missä sitä käytetään esimerkiksi äh, lääketutkimuksessa, on hyvin tarkkaan valvottu ja ne on mietitty etukäteen ne tilanteet, että mitään ei voi sattua. Ja vaikka siltikin voisi sattua, niin meillä on keinot, mihin puututaan niin. Ja Nämä ei tietenkään toteudu ei-lääkkeellisessä käytössä tuolla niin kuin muualla, jos henkilöt käyttää omiin päin, että, että siinä on se, että, onko, siellä, että siellä, onko, se tilanne turvallinen ja onko siellä ympärillä turvallisia ihmisiä. Toinen asia on se, että minkälainen tämä henkilö on kyseessä. Että mikäli nyt on kovastikin ongelmaa jo sen ajattelun tavallaan niin kuin hallinnassa siten, että jos on riski, että tulee kovastikin semmoisia, niin sanotaan, että outoja ajatuksia tai semmoisia ajatuksia, jotka ei välttämättä ole ihan niin kuin todellisuutta. Ää, jos on taipumutta jonkinnäköiseen psykoosisairauteen, niin se ei välttämättä paranna sitä. Eli tällaiset henkilöt yleensä poissuljetaan näistä tutkimuksista, jos on ää, itsellä tai sitten ää, lähisuvussa Ja yllätys on se, että näyttää siltä, että nämä esimerkiksi psilosypiini ei varsinaisesti aiheuta skitsofreniaa, sitä ei ole pystytty kiusaamaan oikein statistiikassa esiin, että ei se psykoosia silleen aiheuta. Totta kai se tilanne voi olla hirveän niin kuin semmoinen stressaava ja stressi itsessään on sellainen, mikä voi laukosta psykoosi, että, että stressi on hirveän tyypillinen tekijä, mikä laukaisee psykoosi. Mutta äh, se sikseen, sen sijaan on saatu jonkin verran tilastollista äh, tilastossa pystyt kiusaamaan, että bibulaari puhuttiin joskus maanisdepressiivisyydestä, että sellainen tietynlainen mania-jakso voi laueta joskus, ehkä kenties. Tästä ei ihan tarkkaan voida sanoa, mutta, mutta, vaikuttaa siltä, että jos me puhutaan lääkeaineesta, joka on nyt ylipäätänsä lisää serotonin 2 aktiivisuutta ja joustavuutta ja tietyllä tavalla rajattomuutta. Jos meillä on henkilö, joka on jo joustava ja rajaton, niin voiko se sitten lähteä siitä vähän liiallisuuteen? Eli meillä on aina tämmöinen sweet spot jossakin vaiheessa, että liika on liikaa ja rauhallinen on rauhallinen. Tässä oli sellainen suomalainen elokuva nimeltä Korkein oikeus, mistä tulee tämmöinen lause nimeltä että avaruuskulttuuri on jo täällä, niin se on ehkä jollekin, jollekin kuulijoille tämmöinen se, hyvä esimerkki, kuinka voi ei käydä. mun muistaakseni, mä en ihan varma, että löytyykö sitä tällä hetkellä netistä missään, mutta Mä muistan, että jossain vaiheessa pisti sähköpostia johonkin osoitteeseen, niin sitten sai linkin. Ja... Mä muistan, että se oli joku tämmöinen eri, mä jotenkin muistan, että se oli Pirate Base tai jostakin peräisin, mutta tota, missä sitä niin levistä jossakin. Se oli joku ihan, jos sattui, että tämä, mä muistan, että se oli mikä tyypillinen asia, että ehkä se oli nimenomaan tämä, sähköpostilinkki. Siinä, mä... siinä, leffassa on jotain hyvin... Hämmentäviä kohtia, vähintäänkin jos voisi sanoa näin. Kyllä. Tietyllä tavalla se ehkä kuvaa sitä Jossakin määrin ehkä kuvaa sellaista tietynlaista öö, skenejä, mikä Suomessa on sattunut joskus 15 vuotta sitten jollakin aspektialla. Mutta, mutta sitten öö, tietyllä tavalla populaikulttuurissahan on jossakin tapauksessa esitetty aika hyvin näitä riskejä, mitä ne on. Että, öö, nimenomaan tämä, no, joskus on puhuttu niin sanotussa happo Jeesus ilmiöstä eli henkilö kokee voimallisen kokemuksen, totta kai. Ja voi olla, että se on ollut henkilölle hyvin merkityksellinen asia, ja sitä ei pystynyt hirveästi työstämään, että ehkä se nyt tulikin vain omasta päästä. Ja ehkä tämä nyt oli ihan niin kuin mielenkiintoinen ajatus, mutta niin kuin, että kannattaa koko niin persoona rakentaa tämän varaan, niin joskus on tapahtunut sitten näin, että se on lähtenyt vähän lapasesta. Ja toinen mielenkiintoinen piirrehän on, että psykedelihän liittyy aika paljon myös erilaisia niin kuin vanhoja ja uudempia uskontoja. Että ei olemassa Church of Heroin, vaan sen sijaan on olemassa kohtalaisen paljon... Erilaista, erilaista toimintaa, joka on sitten uskonnollishenkistä, johon liittyy sitten psykedelien käyttöä. Ja, ja tietyllä tavalla ne kokemukset saattaa olla tällaisia, mitä henkilö kokee myöskin että, ää, Kysymys on sitten siitä, että minkälainen se ympäristö on siinä. Mutta, mutta tosiaan ehkä sellainen liiallinen joustavuus, jota on jo olemassa, se on ehkä se tilanne, missä psykedelit ei välttämättä olisi fiksuja. Jos miettii, että kellä olisi tällaista psyykkistä joustavuutta, no nuorilla henkilöillä on psyykkistä joustavuutta. Jos tietyllä tavalla miettii vaikka ihan suoraan tätä serotonin järjestelmää, miten se toimii, niin ää, serotonin kaksi reseptoria löytyy nuorilta henkilöiltä ja nuoret henkilöt myöskin tutkimuksessa saa sitä panikointia enemmän. Et se selvästi ikä korreloi, että ää, nuoremmilla oli enemmän panikointia kuin vanhemmilla jonkin verran äänessä ää, brittitutkijoilta, muistaakseni e-maililla kysyin erikseen, että näkyykö. Et pikkasis on tämä ja myöskin sitten ehkä se, mitkä on kiitollisempia kohteita ollut näissä tutkimuksissa, on vähän varttuneempi väki, jolla on jo ollut tämmöistä elämän negatiivista kokemusta, jota vaan tarvitsisi jäsenelle jollakin tavalla ja saa jonkinlainen niin kokemus tästä, että miten tämä nyt menisi vähän niin pari että voisiko jotenkin muutenkin ajatella näitä asioita. Eli voisi sanoa, että psykedeelit ei välttämättä sitten sovi ö, esimerkiksi 18-vuotiaille 18 vielä? Öö, tietysti ihan suoraan enää näin voisi sanoa, mutta ei se ehkä olisi ennen kuin 25-vuotiaana esimerkiksi on tapahtunut tämä aivojen niin sanottu kypsyneen, niin ei se välttämättä ole silleen. Onko sitä suoraa näyttöä, että se olisi erityisen haitallista nuorilla? No ainahan kaikki aivoon vaikuttavat mekanismit on voimakkaampia nuorilla. Et sen, et sen takia ainakin toistaiseksi lääketieteen piirissä se kooderyhmä on vanhempi. Niin, aivan. Ö, voisiko sen vielä jotenkin tiivistää, niin jos miettii siis näitä riskejä. Että et yksi merkittävä riski on nimenomaan se, että tämän kokemuksen aikana saattaa herätä sitten aika voimakaskin ahdistuneisuuden tunne, ja sitten jos on vääränlaisessa ympäristössä, niin silloin, silloin sitten taas niin kun sen ahdistuneisuuden tai ahdistuksen tunteen pohjalta saattaa sitten päätyä joko toimimaan itselleen haitallisella tavalla, tai sitten se ahdistus, vaikka siinä nyt ei sinänsä niin fyysisessä mielessä kävisi mitään vaarallista, niin se ahdistus itsessään saattaa sitten taas olla jopa ihan traumaattista. Joo, tämä nimenomaan. Mutta tämä nimenomaan, että mikäli siinä ei ole päässyt keskustelemaan sitä traumaattista kokemuksista, tai jotkut henkilöt ihan noissa kliinissä kokeessakin on sanonut, että oli kyllä mutta on aika todella niin kuin epämiellyttävä kokemus. Että nämä kokemukset ei ole välttämättä ollenkaan miellyttäviä. Öö, mutta sillä on huomattava merkitys sitten, että jos on pystynyt tekemään rauhallisessa ympäristössä. Niin, että siihen silloin aina liittyy. Tämä, että Silloin, kun tämä tapahtuu lääketieteellisessä kontekstissa ja valvotusolosuhteissa, niin silloin siinä on just sillä ähm, ihmisellä, joka sitten on taikasienten tai psykedeelien vaikutuksen alla kuitenkin se tieto siitä, että, että nyt tässä on ympärillä ihmisiä, jotka sitten tarvittaessa varmistaa sen turvallisuuden. Joo, nimenomaan se, se, on, se varmistaja on tässä tärkeä. Nimenomaan se tietä myös myöskin, että siinä on varmistaja ympärillä. Niin, että, eli voisi, voisi summata niin, että, että lähtökohtaisesti ei voi... Ei voi suositella, että ihmiset nyt sitten välttämättä lähtisivät näitä liioin omin niin kuin nokkineen sitten kokeilemaan. Ei, siis joka kulttuurissa, myöskin niissä kulttuureissa, johon liittyy psykedelien käyttöä, ihan kuin kulttuuripiiristä, niin kyllä se tyypillisesti on se, että silloin on aina joku shamaani tai joku muu henkilö, joka on se, joka tietää, miten niitä käytetään, ja ne ei ole jästeille, vaan, tai se on jossain kontekstissa. Ja samoin myöskin meidän kulttuurissa se on lääketieteen psykologian ammattilaiset, jotka käsittelee mielen toimintaa ja heidän käsissä nyt parempi, että Eli, eli ei, ei, ole tarkoitettu niin kuin omaan käyttöön nämä. Mitäs veikkaat, jos vielä tässä loppuun, loppuun nostaisi esiin psykedeelitutkimuksen tulevaisuuden tai psykiatrian tulevaisuuden, niin mitä sä veikkaisit, että jos nyt pitäisi lähteä arvaamaan, että mihin suuntaan tämä tämä kenttä on menossa ja, ja tota, onko niin, että, tai siis tämmöisen lauseen on, on myös kuullut, että psykedeelit on psykiatrialle sitä, mitä kaukoputki oli aikanaan tähtitieteelle. Niin, niin onko toi sun mielestä vertaus jossain määrin mielekäs, jos, jos nyt sen ehkä psykiatria laajentaa vielä sille niin kuin neurotieteisiin sitten, sitten, laajemmin ja, ja sitten se toinen osa, että, että mihin, mihin suuntaan tämä tutkimuskenttä nyt on menossa? No, ehkä se iso asia, mitä tapahtuu, on se, että aika paljon psykiatriassa on ollut pyrkimystä sen biologiseen psykiatriaan, jossa pystyy katsomaan molekyylitasolla, että miten ne asiat tapahtuu. Ja esimerkiksi tuli tällainen luokittelu kuin DMS, DMS kymmenisen vuotta sitten Amerikoissa, ja ne yrittivät, että kaikki mielenterveyden häiriöt, niissä saataisiin jotenkin löydettyä biologiset niin korrelaatit tai biologiset mekanismit, ja niihin voitaisiin perustaa tämä asia. Ja se ei ole ollut kovinkaan hedelmällistä aina, ja tietyllä tavalla näyttää nyt sitten, että kun meillä on mekanismit ja yhdisteet, joilla nähdään, että se vaikuttaa sekä informaation käsittelyyn, kokemuksiin että mekanismeihin, näyttää siltä, että jos seuraa sitä skenejä, niin hirveän iso merkitys on myöskin sillä, että näiden eri tasojen yhdistäminen on tietyllä tavalla tulossa takaisin. Meillä oli ää, aikanaan, oli ää, ennen kuin tämä biologinen psykiatria lähti, laajenemaan ja tuli kunnon lääkkeitä, niin oli tietyllä tavalla sitä niin ekosuper-ekoveivausta. Ja sen jälkeen se kääntyi jossakin määrin hyvin tällaiseksi äh, biolääketieteelliseksi. Ehkä senkin takia, että kun lääkäreillä on, ja muilla tutkijoilla biokemistessä lähtien, on hyvin luonnontieteellinen näkemys siitä, miten tehdään asioita, miten näitä käsitellään ja hyvin, miten ne pystytään purkamaan reduktiivisesti atomeiksi, mikä onkin tärkeää, jotta saadaan jotakin konkreettista siihen rakentaa. Mutta tietyllä tavalla siinä nyt on tulossa se, että erilaiset asiat saadaan integroitua ja myöskin se aivojen käsitys, miten aivot toimii, se on muuttunut huomattavan paljon. Että esimerkiksi nyt jo pelkästään sen takia, että meillä on esimerkiksi kielimallit tai chat GTP ja muut tällaiset asiat, mistä ihmisillä on kohtalaisen hyvä haju yleensä, että miten ne toimii, miten ne käsittää. Meillä on sellaisia vertailukohteita, että voidaan tehdä tämmöisiä niin kuin vertailuja, että hei, että tuossa tapauksessa ihmisen aivot toimii tollain, koska niin se tapahtuu vähän samantyyppisiä juttuja kuin tässä näin. Ja pystytään ehkä vähän laajemmin käsittelemään sitä niitä eri tasoja. Että Mun mielestä se niin kuin eri tasojen takaisin tulo ollut nyt jo tullut ja mihin se on menossa. Mutta sitten vielä loppuunhan mä äh, joudun vielä sanomaan, että psilosopiini siihen, että hän on muuhunkin käytössä kuin tällaisen joustavuuden hakemiseen, koska jostakin syystä, nyt se Yale-yliopistossa esimerkiksi tutkittu ihan kiinnisessä kokeessa, mä en tiedä, onko se vielä valmis, en ole äh, niin sitä on katsottu, että pystyykö sillä estämään sarjottaisen pääseryn kohtauksia. Ja näyttäisi siltä, että ainakin kyselytutkimuksen mukaan äh, hyvinkin laajasti henkilöt, jotka on käyttänyt sitä sen pääsärkyä. Mikä on tämmöinen Hortonin syndrooma, erittäin, äm, erittäin kivulias pääsärky. Eikö sitä joskus on kuvattu, että, että se on voimakkain kipu, mitä lääketieteessä ylipäänsä tiedetään? Oh, Eli se on, että ihmiset vahingoittaa itseänsä päästäkseen sitä kivusta. Se on niin niin, liian. Liian. niin kansanomaisempi nimi taitaa olla itsemurhapäänsärky. Juuri näin. Niin näyttää siltä, että psilosybiini, ja myöskin osittain, myöskin muut psykedelit, mutta ehkä psilosypiini tässä voisi nostaa sen takia, koska se on jotenkin kliinisesti ehkä yksinkertaisempi, koska sillä on lyhyt vaikutuskesto ja se on muutenkin suhteellisen on fyysisesti turvallinen. Ja se näyttää siltä, että se estää niitä päänsäyrykohtauksia jollakin mystisellä tavalla, ei se on mystinen, mutta tavalla jotain vielä kunnolla tajuta, mikä liittyy ei suinkaan siihen, että se nyt vaikuttaa tiettyihin hermoihin, mitkä aiheuttaa sen pääsäryn, vaan se menee vähän syvemmälle. Syvemmillä aivoalueilla se muuttaa sitä dynamiikkaa jollakin tavalla, mitä ei vielä oikein kunnolla tiedetä. Se vaikuttaa, ja nimenomaan tämä psilosopiiniyhdiste on tässä mielenkiintoinen. Mikä on se tarkka mekanismi, millä se tekee? Onko se sama kuin millä se aiheuttaa sen psykeellisen vasteen? Hyvä kysymys. Onko tätä vaikutusta samalla tavalla Hortonin yhteydessä havaittu sitten lsd tai muulla Vai Onko on. se nimenomaan tämä nämä Joo, ei sen tarvitse olla välttämättä vaikka psilosypiini muistuttaa serotonia hirveän paljon. DMT, yhdiste, trimetyli, tryptofaani saisi myöskin aikaa ja vaikuttaa myöskin, että ne on samoja aivoalueita, mistä sitä DMTtä mahdollisesti syntetisoidaan. Että, ää, ja niiden ei tarvitse välttis olla myöskään ihan psykeellisiä yhdisteitä. Vähän samantyyppiset yhdisteet, jotka psykeelliset saa aikaan. Et sen vuoksi on kysymys, että mitä siellä oikein tapahtuu. Mutta tämä on sellainen, mihin tämä nimenomaan nämä taikasienet on myöskin hirveän mielenkiintoinen. Se voi olla sivupolku tässä tai se voi olla täsmälleen sama, mikä liittyy tähän psykeelliseen vaikutukseen. Mutta se on myöskin tulossa hirveän lujaa. Katsotaan, että mihin tämä tutkimus tuolla maailmassa menee. Että sitä on Suomessakin yritetty viritellä, mutta ei ole rahoja tullut, Ää, mutta, mutta tuota, nähdäänpä ainakin sitten, mitä Yale-yliopiston ensimmäinen tutkimus saa tässä aikaan. Mitä se veikkaa, että käykö tässä niin, että psykedeelejä tullaan tutkimaan hoitomuotoina hyvinkin moniin psykiatrisiin häiriöihin tai psykiatrisiin sairauksiin? No mä sanoisin, että nyt kun se on ollut tabu ensin muutaman kymmenen vuotta, ja nyt kun se ei ole enää tabu, niin siinä käydään järjestelmällisesti läpi kaikki loogiset kohdat, joko sen mukaan, että on jonkinnäköistä ensin anekdota, anekdotaalista näyttöä, ja sen jälkeen vähän heikompaa näyttöä, vaikka kliinisistä kokeista, että saadaan näyttöä, että vaikuttaa, mutta ei nyt suoraan tiedetä miksi. Tai vaihtoehtoisesti sen takia, että havaitaan, että meillä on tietty mekanismi tähän, mikin tämä purisi. Että siinä on muutat tietyt osa-alueet, missä on nyt menossa tällainen järjestelmällinen läpikäynti hirveällä kyydellä, koska se on jäänyt vain vuotta käymättä. Eli tietyllä tavalla jossakin vaiheessa se saavuttaa tason, jossa helpot asiat on jo testattu. Ei sitä nyt ihan kaikkeen vastaan tule vaan jos ei sellaista olekaan, mikä niin toimisi kaikkeen. Niin, musta tuntuu, että välillä, jos miettii taas tämmöistä psykedeelistä tai psykedeelialakulttuuria, niin on ehkä no en nyt voi sanoa, että, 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 että niin kaikki ajattelisi näin, mutta, mut joskus on ehkä törmännyt semmoisiin ajatuksiin, että jossa, no oikeastaan mä en nyt tiedä, että, että kuinka, kuinka yleisiä ne on, mutta tavallaan kuin se, että, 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 taikasienit olisi vähän semmoinen, tai psykedeelit olisi vähän semmoinen niin tai no aika taikalääke kaikkeen mahdolliseen mielen problematiikkaan tai näin. Et sitten, sitten tota, ähm, Tätä, niin mitä sä itse sanoisit, että, että onko no. törmännyt tällaisiin näkemyksiin? Siis, kohdalla? joo, kyllä tietysti kun seuraa, mitä esimerkiksi netissä puhutaan tai ihmiset äh, raportoi, niin voi olla, että on sellaisia henkilöitä, joilla on semmoinen näkemys jossakin vaiheessa, että tämähän oli. Siihen liittyy semmoinen jonkinlainen tuota, puheruskuukausi ilmeisesti psykedeliin. Se tulee sellainen, osittain se tulee sitä mekanismista, koska niin kun on hyvä olo ja Asiat on kiehtovia ja mielenkiintoisia ja se käyttää sitten herkästi, varsinkin nuoret henkilöt helposti saattaa käyttää sitä kaikkien mahdolliseen asiaan instrumentaalisesti, mutta, mutta monissa traditioissa sitten puolestaan sitä vähän niin kuin varoitellaan, että, että ei tämä pikapolku on välttämättä se hyödyllisin, että vähän varovaisuusperiaatetta, että akuutisti tuntuu tältä, mutta onko se nyt ihan varma, että se lopulta menee tähän, että Käy pian tässä niin kuin jo aikaisemmin mainitussa elokuussa avaruuskulttuuri on jo täällä, että tuota, onko se loppujen lopuksi ne aikaansaadut ajatukset ja kokemukset loppujen lopuksi sitä, mikä kestää sitten pidemmän ajan tarkastelu. Mutta ei ne nyt ole maailmassa, mutta ei niitä ole myöskään tietenkään syytä rakastaa, niin kuin mitään ei ole, että, että ää, se on sitten tasapainon hakemista, että mikä on semmoinen neutraali, fiksu tapa suhtautua niihin. Mutta se on joku muu kuin mitä se on ennen ollut, että pyritään sen neutraalisuuteen. Niin yksi mun mielestä semmoinen, nyt mä muistan, että onkohan tämä tämän brittitutkija rabin Carhart Kar Harrisin suusta vai mistä, mistä on kuullut tämän, mutta just se, että, että ne ajatukset, mitä sitten tämän psykedeellisen kokemuksen aikana voi tulla, niin et niihin ei välttämättä kannata uskoa liian voimakkaasti. Tai just se, että, ja niin kuin sanoit, että, että tässä on, että, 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 että sit niin tässä kliinisessä hoidossa ja tutkimuksessa on, on nimenomaan nämä ää, keskustelut, sit, jotka seuraa, tämän, tämän tota, ää, se, seuraa niin kuin tätä varsinaista psykeliä, ja sit, jossa sitä käydään näitä juttuja läpi. Mutta just esimerkiksi sellainen, että suuria elämänmuutoksia ei välttämättä kannattaisi tehdä välittömästi sen psykedeelitripin jälkeen. Et jos esimerkiksi tulisi sellainen tunne, että hei, että nyt, nyt mä itse asiassa irtisanoudun töistä ja nyt että, tota, muutan toiselle puolelle maailmaa ja, ja eroan parisuhteesta tai näin, niin et ne, et niitä ei välttämättä kannata tehdä ihan heti, vaan silleen, että jos tuliskin jotain ton tyyppistä, niin sit olisi fiksua jonkun verran antaa niiden ajatusten hautoa. Joo, nimenomaan, koska jos on Voimakas kokemus, niin hän tuntuu siltä, että tämä oli, tämä oli nyt se juttu. Mut hyvä puoli muuten psykedeettisessä tai nimenomaan nimenomaan psilosopiinissa, sanotaan nyt vielä, ja niin kuin mekanistitasolla. Yksi tärkeä asia, mikä siinä on, että se ei pakota sellaista ö, järjestelmää päälle, mikä kertoo, että tämä on totta ja se nimi on dopamiini tai se, että tämä on merkittävä. Siinä tuli niin voimakas merkittävä kokemus, että oli kumma ajatus ja tämä on merkittävä, vaan sinne tulee, että oli tämmöinen ajatus. Ja siitä voi seurata, mutta se ei niin pakota sellaista kokemusta, että tämä nyt oli maailmankaikkeuden tärkein asia. Nyt mun täytyy tehdä nyt näin, että pakkaan heti, heti sukset ja lähden hiihtopummiksi koolle. se ei välttämättä tee tätä. Ja se on ihan fiksua, pyritään tähän, että ennen kaikkea rauhallisesti. Äh, Minusta tuntuu, että tässä olisi vielä useita mielenkiintoisia kysymyksiä, mitä voisi heittää, mutta että nyt valitettavasti alkaa nähotos-aika loppumaan. Täytyy varmaan tehdä silleen, että kutsutaan taas vielä uudemman kerran vieraaksi ja jatketaan sitten. Kiitos. Mutta hei Markus, oikein paljon kiitoksia vierailusta. Kiitos. Ja kiitos kaikille katsojille ja kuulijoille. Jos tykkäsit jaksosta, pistäkää peukkuja. Tulkaa esimerkiksi tuben puolelle kommentoimaan, että minkälaisia ajatuksia heräsi ja sitten jos on jotain kysymyksiä psykedeileihin liittyen, joita toivoisitte, että käsiteltäisiin tulevissa jaksoissa, niin laittakaa niitä kanssa. Mutta me kuullaan ja nähdään taas ensi jaksossa.